Kaneli, joo. Kaneli on sellainen vahva, sellainen aika... Mitä laitetaan? Yleensä puuroa ja kaikkea sellaisia. Pullaan ja kaikkea sellaisia. Kaneli. Vähän niinku kameli. Mä tiedän, se on toi kaneli, joka laitetaan puurolla. Kaneli. Se on luokaa. Se on ruoka ja se on terveellistä. No, jos sitä vähän ottaa, niin kyllä sitten on hyvä, mutta jos sitä panee ihan paljon, niin sitten ei ole hyvä.